Tehdään nyt vielä ilta-broadcasti. Jee, jipii. Kaulavammanen, kipulääkkeitä perkeleesti. Tää on kato hieno. Tää on kyllä niin yököttävää, ettei mit... saatana, miten mä ton kanssa elän. On se kipeä, jumalauta. Sitten me vedän särkylääkettä sen verran, että sit me vedetään, kato tämmöstä paskanmakuusta mahantoimintalääkettä, että me pystyn paskomaan vielä. Kun särkylääkkeet, hyi helvetti. Särkylääkkeethän tukkii mahan ja se ei ole toivottavaa. Limakalvot kaikki menee huonoksi, eli silloin menee myös suolisto. Jos sinne tulee tuleus, niin sanotaan näin, että kukaan vittusta ei toivo kertaa, ne menee sitä kahtelee sinne. Ei tuu mitään sinne yökin. No, peräsolitähystys jokainen tietää, ei varmaan tuu mulle. Mie vittu veän otkomaan litkuu sen verran, että ei tule. Joo, uusi sarja on aloitettu, jipii. Mie pistin Luciferit, mie arvon sieltä, kattelin vähän, mie kävin 4, kun mie kävin kuikuilee. Ja Luciferia mie ajattelin, että mie kokeilen sen. No okei, mennyt ensimmäinen osa kohta melkein. Kyllä se menee. Vielä mulla on niin paljon virtaa, että mie kutua pätkytän samalla, ei tarvitse sitten vaan maata. Mulla on hieno keelipeti tossa, jumalauta. Meet istuu siihen, niin vajua. Sitten se oot kun sillit purkis siinä, tai siis et se pääs mihinkään, se vaan oot siinä. Mut se ottaa selkää varmaan, kerran miehän tästä lähin nukun selällä, eihän mie voi kylelle mennä mahalleen. Eihän mulla kaula taivu, se on turvonnut. Hyvin helvetti. Mä en usko, että mä olen sinut ton katetterin kanssa ikkään tuossa, mutta se on vaan kestettävä. Loistavaahan on, että mä sain lääkärin puhuttua, kun he halusivat, että me käytän nikotiinilaastaria. Mä en käytä. Sain puhuttua, että sairaala ostaa mulle nikotiinitabletit sitten. Se on hienoa. Isänä ei tarvitse tuua, kun tuossa vähän pelkäsi, että entä jos ne tabletit loppuu, isäntä ei pääsekään. Apua, mulla ei vittu yhtään nikotiinitabletteja, sitten me olisin kiukkunen täällä. Mä tein yhden hoitajan iloiseksi. Se on hirveän kiva. Ollut tässä mulla päivän tänään aivan ihana rouva. Miehän on sille villasukat. Mä ajattelin, että tehdään nyt vähän. Pannaan hyvää kiertää. Annoin sille yhden, mikä mulla oli ainoat käyttämättömät kaapissa. Annoin eteenpäin. Ei se mitään haittaa. Isäntä tuo mulle sukkia kumminkin. Mulla on valmis reppu oottamassa. Anne tekee kaiken valmiiksi. Mulla on valmis reppu oottamassa, jonka hän tuo tänne, kun tulee käymään. Eikä villavaateita, sukkia, enpä mä muut tarvi, kalsareita. Sitten mä vaan kato, kun hän tuo sen repuun, mä pistän täältä likaset siihen reppuun, hän käy peseen, pistää takaisin siihen reppuun ja käy taas vaihtaa. Et näin tämä nyt tulee menemään sitten. Huomenna alkaa tehonesteetys 6:00. Täti varoitteli jo, että sitä kusettaa. Tausta mies sanoi se ääneen, hän sanoi vähän hienommin. Hän sanoi sen vähän hienommin, mies sanoi se ääneen. 10 aikaa me aletaan työntää sytostaattia. Joo, kyllä. Nyt se alkaa, tytöt ja pojat. Siitäpä se lähtee. Tänään mulla ei oikein ollut ruokahalua. Okei, ruoka on tuotu. On meistä mennyt närkkiin. Mutta ei häävästi. Ei oikein. Voi olla, että tilanne tekee sen. Tai sitten ne lääkkeet, mitä mulle työnnetään. Mehän veän ne ykkösellä vaalaisen, me kysele mitä siellä on. Ne joutuu syömään kumminkin. Mitä sillä on väliä? Kyllä ne tietää, mitä ne syöttää. Joo, ja kotona menee hyvin, se on pääasia, se auttaa minua hirveästi. Mie ajattelin, että sen koiran kanssa, kun miehän on sen lellinyt pilalle, että no eihän se sen kanssa siellä toimeen, niin paskat se tekee sille jotain kukkasia kinkusta, saatana munaa sinne keskelle ja sä syöttää sitä paremmin kuin minä. Eihän se enää suostu mun nappuloille enää ollenkaan, kun menen kotiin. Kai pitää antaa vähän
isännälle krediittiä. Ja sitten muksut oli iloisia. Heidän kanssa päivällä soitteli Emmalle, iltapäivällä Liisalle, kun Liisa tahtoo omia sen puhelimen, niin soitellaan erikseen sitten. Kun ne on kumminkin videopuheluja pitää tehdä. Mitäs muuta? Eikä tässä kudotaan saatara sukkaa ja poronpanosukkia. No se vaan sopii nyt siihen sukkaan, niin tehtiinpä sitten. Seuraavat on pinkit sukat, tehdään sitten niihin jotain järkevämpää. Tai sitten me ootan, että Niinalle pistää niitä kikkelin kuvia siihen, niin tehdään pinkit, jos on mustia kikkeleitä. Se on hienoa. Kuunnellaan vähän Petri Nykorttia perään, niin taas ne sanoo hoitaa katsoa, että voi vittujen kevät, mikä tuo Emma on. Parille hoitajalle me on sanonut, että videoblogia löytyy täällä oloajasta. En tiedä, tulevatko kahtomaan. Sanon, että ne ei nyt ole niin YouTubessa eikä missään muuallakaan. Että jos haluaa nähdä, niin pyytää kaveriksi ja käy kattoo. Eihän tässä mitään salattavaa ole. Päiväkirjan minä ajattelin hylätä. Minä oikeasti ajattelin hylätä sen. Minä voin katsoa näitä. Näistä minä näen, totta kai minä itteni tunnen. Minä näen jo naamasta mitä on. Niin minä näen kumminkin siitä jo tämmöisen mielentilan. En minä päiväkirjaan saa ikinä sellaista. Joku kirjoitti, että minä olen rauhallinen. No onhan tässä paniikki päällänsä, mutta ei se mitään auta, että me hysteeraan täällä tai makaan tuolla. Ei se mene eteenpäin. Tämä homma, kato, se surullinen aika oli siellä kotona. Silloin ennen kuin lähdettiin, kun mietittiin sitä, että joudut perheen jättää. Se oli sitten surullista aikaa. Nythän me painetaan vaan menemään, tiedätkö? Me tehdään siitä niin siedettävää, kuin me voidaan siitä tehdä. Se on kamalaa. Sitten tulee kurjaa. Tämä päivä on ollut kamala. Se on kipeä, se on kurja. Mutta ei se auta, että minä valitan siitä. On se kipeä kumminkin, vaikka me valittaa siitä. Tai vaikka me valitan, niin ei se sen paremmaksi tule. Sittenhän mä puristaan muuta. Mä naureskellaan, minä olen naurattanut näitä emäntiä, jotka on käynyt tässä ja ne on naurattanut minua ja muuta, että sillähän sitten eteenpäin mennään. Me taistellaan. Me yritetään pistää se kurja vähän sivuun. Niin sit se ei ole niin kurja. Soitellaan kavereille. Siskolle soittelin tuossa. Kyselin kuulumisia. Nauratin sitäkin siinä ohimennen. Ja muuta, että eihän tää voivottelemalla me eteenpäin. Paskanmarjat. Ei. Jos roppa olisi parempi, niin mä olisin ostanut semmoisen naamiaisasun Wonder Woman. Sitten mä täällä miekan kanssa vetäisin menemään. Mutta sanotaan näin, että jos me tähän laita Wonder Woman, niin en ole hoitaa päästä eteistä pitemmälle, kun ne nauraa itseänsä kipiäksi. Ei saa lääkkeitäkään, kun ne ei pääse sisälle asti. Joo. Voi. Kyllä. Katsotaan, mennäänkö huomenna ruokahaluun. Ei kaiken järjen mukaan tässä vielä huomenna oksattaa. Mutta saattaa tehdä. Kuumeen horkka tulee sitten vasta maanantaina. Eli me on luottavaisin mielin, että ei ole. Me voi huomenna hyvin. Ja ainahan me saadaan pahoinvointilääkettä. Jos on kipeä, saa kipulääkettä. Kaikkeen saa lääkettä. Toi kaulakin on niin hyvin lääkitty, että onhan se kipeä. Eihän sitä tönkköhämiä ole. Eihän sitä voi paljon liikutella. Mutta että ei se semmonen oo, tiedätkö, ei siinä oo sit, kun se alkoi lähteä se kipulääkkeen vaikutus, niin siinähän on semmoinen kokoaikainen vitun jomotus, sitten särkee ja sit pistokohtaa. Niin kuin sitä pisteltäisiin koko ajan. Mutta näähän kaikki, kato, nää tätit lääkittää pois, eikä sit käy kipeätä, kun liikutat. Mutta se lähtee niin lääkkeelle se jatkuva särky pois. Ja sitten mitä minä aina lapsille tuputan, uni korjaa kaiken. Uni korjaa ihan kaiken. Minä menen tänään nukkumaan, niin aamulla minä herään niin, että ei minun kaulan enää satu, se on vittumainen, se on ärsyttävää, sitä kiristää tuo saatanan tarra. Mutta se ei ole kipeä. Minä uskon näin.
Jos on kipeä, niin otetaan lääkettä. Mutta itsepetos on ihan hyvää tässä välissä. Et se on ihan mukavaa. Se on ihan mukavaa. Onhan meidän äänihuulanikin hienosti aukaisu. Mä osaan laulaa pätkääkään. Ja mä oon laulanut, jos mitä täällä, kaikki Tarun teinibiisit täällä. Klamydia, kaikki nössöbiisit myö hypätään nyt yli. Myö ei aleta nyt itkemään. Ei. Myö kuunnellaan, tiedätkö, sellaisia voimaannuttamia biisejä. Tulee hyvä mieli, taistelutahtoa. Sellaista, vittu mä kestän tän homman. Joo. Nössöily jäi kato silloin kotiin. Sitä ei pakattu vaan mukaan. Et valitettavasti musta ei nyt tuu sitä potilasta, joka märisee tässä kohtaloa. Ei. Meidän kiroan kohtaloa, niin kyllä. Pahasti kiroankin, jos tulee. Siis jos minua sattuu, minä noijun. Ja jos joku ei tykkää noitumisesta, niin älä katso silloin, kun minä olen kipeä. Sillä silloin minä noijun. Mutta se ei ole mitään henkilökohtaista, se vaan tulee mulla. Mutta en minä nyt ala kohtaloni märehtimään ja nössöilee höpö. Minä hoidan tän. Minä saan normaali elämän. Se on hienoa. Minä voin niin kuin muutkin ihmiset ajaa autolla, mennä kaverille autolla silloin kun minä haluan, eikä silloin kun ukko kuskaa mua. Tai saan taksin. Mullahan on invakortti. Saan mennä ihan niin kuin haluan. Pistää penan takakonttiin ja vie se uimaan. Tytöt tietenkin kans peräpenkille, että ne pääsee kans. Totta kai. Voi. Joo. Siis ei tää hauskaa ole. Mutta olisin kuvitellut, että tää on kurjempaa. Ehkä elämä on vaan mitä siitä itse tekee. Eikö? Ei mun elämä täydellistä ole. Ei suinkaan. Ei suinkaan. Kakarat käy hermoille ja ukkokin vituttaa välillä. Otetaan yhteen ja kahteen kaikkien kanssa. Eihän se täydellistä ole. Ei, mutta me on onnellinen. Mun roppa on resu. Me on hyväksynyt sen. Me on onnellinen. Sitten korjataan. Mutta ei sitten ikään kun tervettä tulee. Ei suinkaan. Me on loppuelämäni naimisissa näiden satanan lääkärien kanssa. Mutta pääpointti on, että hyväksyt sen. Hyväksyt, että oot resu. Sitten siellä voit olla onnellinen. Eihän se kukaan muu voi hyväksyä, jos et sä itse hyväksy itseäsi. No, mikäs tässä? No se nyt olisi ihan kiva, että vähän elopainoa lähtisi. Mulla olisi vitusti vaatteita, hienoja vaatteita, kun lähtisi 10 kiloa. Keskimäärinhän tässä lähtee 10-15 kiloa. 20 voisi lähteä, ei se haittaa. Ei se haittaa. Sen jälkeen, jos aloittaisi kuntokuuri eikä alkaskaan mässään, niin siitähän pääsisi pian normilukemiin. Se olisi hienoa. Yhden asian minä päätin. Minä en ole 7 vuoteen, 8 vuoteen. 8 vuodessa minä olen varmaan alkoholin koskenut 4 kertaa. Suunnilleen näin. Mutta kun minä tästä selveän niin paljon, että minä maksa kestää. Minä vedän känni. Minä vedän niin vitun känni, että minä konttaa. Joo, kyllä. Minä käyn joraan pöydällä, saatana tanssi, monahan akka siellä kuule vetää menemään. Kyllä, minä vedän niin kännin, ettei mitään. Ukko kattoo lapsia. Ei ole vaihtoehtoa. Ei ole keskusteltavissa. Kyllä, sanotaan, että minä olen ansainnut se siinä vaiheessa. Näin. No, mut hei, viettäkää kiva ilta. Minä pallaan huomenna astialle nesteytyksessä. Oikein kunnossa, kun kaikki nesteet paukkuu elimistöön. Sitten alet ottaa kohta se korttisoonikin. Korttisoonihan sitten on ihanaa, kun se saatana kansia joka paikka ja turvottaa joka vitun paikka. Onneksi on löysät vaatteet.
onneksi on löysät vaatteet ja mä vihaan sitä kusellakäyntiä vaan sinne nesteytyksessä jumalata vähän väliä. Sen, että ei istu sänkyä, sä oot hyvä asennona, eikö takaisin vaan sitten, ei sinne vaan. Hyvä. Pesusieni vähän vieläkin ottaa pottiin, saatana. Mä olisin halunnut pestä itteni sienellä, niin kuin aina. Mutta ei, otetaan tätä kertakäyttöisiä liinoja ja pyhitään niillä nätisti. Niinpä. Mutta nyt vaan ostoslistaa keksii isännälle, kun se tulee. Mulla oli hieno mehupullo, mistä oli älyttömän kätevä juoda. Tiedätkö, nopeaa nestettä, kun nestettä pitää paljon mennä. Sitten mä tiputin sen lattialle. Läts. No niin, selvä. Siinä. Ei saa ottaa Annesta maasta. Siinä se puolet kaato maahan ja taas sieltä valuu. Ja pulloa ei saa käyttää. Eli Marko, tuo pullo. Ei tupperin pulloja, mie saa niitä käyttää, mutta mie saa vähän aikaa käyttää sellaista mehupulloa. Niin muutama niitä tuohon jääkaappiin. Riisirutti, ai ihana, voi että ihana. Ja mikä ihmeellistä, mä ikkään tykännyt kalasta. Ja se ei ole, mä en ole kalan ystävä yhtään. Tänään mulle lätkästiin kuule päiväruualla puolikas joku saatana iso köntti tohon kalaan. Kamala pottumuusi. Mut vittu se kala oli hyvä. Aivan törkeen hyvä. Ei se kyllä maistunut oikein millekään, mutta oli se hyvä. Mulla on makuaisti ihan perseestä. Se on ihan sekaisin. Mutta se on ollut sekaisin jo jonkun aikaa, mutta että nyt se menee niin lopullisesti. Kalaa, en mä ikinä syönyt kalaa. Nyt on lisää kalaa vaan. Jakson mä puolet syödä siitä. Aamupuuroa söin puolet, ei mitään muuta. Sitten meillä oli jotakin pastahommaa iltapäivällä. Sitä meni ehkä desiin. Jälkiruuat kaikki jäänyt joka saatana ruualla väliin. Ei mene alas. Edelleen me on onnellinen kahvin keittämistä. Sitähän me on sit lulluttanut välillä, silloin kun siltä tuntuu. Karkki ei mene alas. Ajattele, mulla on suklaata. Mulla on, 4-5 suklaata. Ei mene. Muutama laku mennyt alas. Siinä se. Ois mulla tietenkin salmiakki ja se voisi ehkä mennä. Onko se jääkäistä? Tää on vähän omituista. Siis 40 sä tiedät kehos. Sä tiedät, mistä sä tykkäät, mistä sä et tykkää. Nyt ne kaikki heittää vähän häränpyllyä. Tiedätkö, kaikki mihin sä oot tottunut, ei ne enää päde. Se on konnatunne. Etin itseäni täällä. Joo. Mutta eihän siinä. Jatketaan sitten huomenna ennen tai jälkeen sytkyä. Se ei ole pitkä tiputus. Pitäkää huolta itsestänne. Moi.